Mediataitoviikko järjestetään vuosittain helmikuussa. Viikon tarkoituksena on herättää keskustelua mediaan liittyvistä asioista ja antaa kouluille helppoja työkaluja mediakasvatuksen toteuttamiseen. Samalla viikolla järjestetään myös sanomalehtiviikko, joten tässä on helppo tapa yhdistää sanomalehtikasvatusta ja muuta mediakasvatusta. Mediataitoviikko haastaa mukaan kaikki opettajat. Miten mediataitoviikko voisi olla osa juuri sinun opetustasi? Entä olisiko joku työkaveri, joka voisi auttaa sinua mediakasvatuksen toteuttamisessa? Osoitteesta mediataitokoulu.fi löytyy valmiita aamunavauksia, oppituntimalleja, videoita ja muuta, josta saat vinkkejä mediataitoviikon toteuttamiseen. Esimerkiksi oppilaille voi antaa tehtäväksi sisustaa turvallisen netin käyttöön kannustavan vessan. Tällöin uutta ajateltavaa saavat niin vessassa kävijät, vessan toteuttajat kuin opettajatkin. Ja parhaimmillaan valistusvessan toteuttaminen on osa useamman eri oppiaineen yhteistyötä. Oppilaiden kotona tapahtuva median käyttö näkyy monella tavalla koulujen arjessa. Vanhemmilla on ensisijainen kasvatusvastuu, mutta koulut voi tukea vanhempien kasvatusta tehtävää monella eri tavalla. Esimerkiksi mediataitoviikolla voi järjestää vanhempainillan lapset ja media aiheesta. Osoitteesta mediataitokoulu.fi löytyy monia ideoita vanhempainiltojen toteuttamiseen. Mediataitokoulu palvelee sinua läpi lukuvuoden. Mediakasvatusta ei siis tarvitse jättää yhden viikon varaan. Lisäämme Mediataitokouluun uusia tehtäviä pitkin lukuvuotta. Lähetä meille ideoita, toiveita, kommentteja ja muuta palautetta. Vastaamme oikein mielellämme.